tipoton tammikuun challenge, eli nyt me katsotaan, että kumpi meistä pystyy olemaan pitempään juomatta. Niin siis alkoholia. Ei kun ei mitään. Tämä on Pilalla. Reilu keskusteluohjelma, jossa kolme kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla valitetaan televisioalan palkintogaalasta ja siitä, ovatko ihmiset kauttaaltaan kaurahiutaleita. Lisäksi saadaan tietää, mikä on saanut vieraamme veren kiehumaan. Vieraan kanssa me myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Eli tervetuloa takaisin tämän kahvipöydän ääreen. Tämän viikon vieraanamme on koko kansan Aleksi Rantamaa, joka tunnetaan myös mentaalisavukkeena. Rantamaa on tullut tutuksi myös juontamansa TLDR Mad-ohjelman kautta. Kahvihetkeämme sulostuttamaan Rantamaa on toimittanut Jaffa-keksejä. Hei, Aleksi, anna askelmerkkejä autoaseen asiaohjelmaamme. Mikä on pilalla? Mä oon vakavasti sitä mieltä, että nettideittailu on pilalla. Puhutaan nyt siis kaikki Tinder ja Badoo ja Hotornot ja mitä muita näitä nyt vastaavia sovelluksia on. Ne on pilannut deittailukulttuuri ihan kokonaan. Okei, siis mistä syystä? Mikä niissä on erityisen ikävää? Se on ikävää, että tällainen tavallinen 173-senttinen pulliainen pienellä kaljamaalla ei pärjää. Onko sulla siis tällainen tilanne, että sulla ei ole ollut menestystä siellä nyt, kun sä oot yrittänyt etsiä seuraa Tinderistä? No siis, se on ollut feikkimenestystä. Mulla oli parhaimmillaan Tinderissä, uskokaa tai älkää, mulla oli 1000 mätsiä. Mutta se prosentuaalinen määrä, mitä niistä sä sit tapaa tai mistä kehkeytyy yhtään mitään, niin se on häviävän pieni. Ja sit mulla on todella suuri ongelmi keksiä mitään sanottavaa. Näin aloitat hyvän Tinder-keskustelun. Kiitos Tinder-kaveruudesta. Kokeile tota. Siis mä voisin kyllä testata tota. For the sake of entertainment, mä voin myöntää, että mulla on ollut useamman kuukauden Tinder Gold. Eli siis, että mä oon maksanut oikeaa rahaa. No kuinka paljon sä oot käynyt treffeillä nyt sitten tän aikana? Viimeisen varmaan 4 kuukauden aikana niin kerran. Varsinkin se ensimmäisen kerran tapaaminen, niin se on jotenkin tosi awkwardia. Ja varsinkin kun mä oon tämmönen manlet, niin mua hävettää mennä sinne ensimmäiseen kohtaan. Lyhyt ihminen. Joo, okay. Mulla on tosi kova epävarmuus niin omasta pituudesta. Niin. Mutta jos nettideittailu, jos se on niin pilallista, mikä se vaihtoehto sit on? Et pitäisikö haikailla niitä vanhoja aikoja, kun mentiin työväentalolle tansseihin? Tansseihin nimenomaan. Sitten pyydettiin ujosti, että pääsisikö riijuulle ja ehkä päästiin saatille. Ja. Mikä on riiju? Riijaus. Se, että niin kuin mokotellaan. Niin. Mokotellaan. Kyllä se pitäisi olla vanhan kunnon baari. Mm-hmm. Ja itse asiassa tämän mun pitkäaikaisen eksani tapasin baarissa. Selitin hänelle 1.5 tuntia siitä, miten fosforia käytetään sodan käynnissä. Sitten kun mä olin saanut hommani valmiiksi, niin kysyin, että voisiko puhelinnumero saada? Fosfori äijälle. Joo. Tämä on nyt fosforin chat. Mä en kyllä haluaisi sanoa niin kuin mun lapsille, että minä ja äiti tapasimme Tinderissä. Toi on jännä, että toi on edelleen tällainen vähän niin kuin stigma siinä Tinderissä tapaamisesta, vaikka on ihan tutkittu, että se on yleisin tapa nykyään löytää se puoliso. Niin edelleen sitä vähän ei haluta sanoa, että no netistä löytyy. Se on jotenkin vähän häpeällinen jostain syystä. Pitäisikö meidän äänestää, että mitä mieltä me ollaan sitä nettideittaa? Joo. Elikkä Matti, var so good. Kyllä mä voin myöntyä tähän, että nettideittailu on pilalla. Koska jos me samaan aikaan tiedetään, että se on yleisin tapa löytää se pari, ja samaan aikaan tiedetään, että Aleksia se ahdistaa, niin onhan se kurjaa, että tää nettideittailun välttäminen muuttuu vuosi vuodelta vaikeammaksi. Mitä meiltä toivo on? Mun mielestä nettideittailu on ihan ok. Maailma muuttuu ja me muututaan sen mukana. Ja jos se on yleisin tapa muodostaa pari, niin so be it. Aleksi. En mä muuten tätä olisi esille tuonut. Kyllä se on valitettavasti pilalla. Ei ole tämmöisellä tavallisella pulliaisella mahdollisuuksia. Tossa vähän aikaista jaettiin nämä Televisioakatemian kultainen Venla-palkinnot. Niin mä haluaisin puhua, onko nekin mahdollisesti pilalla? Meitä ei ollut kutsuttu, mutta sinähän Aleksi olit paikalla.
Kyllä, minä olin paikalla ja ensimmäistä kertaa elämässäni smokki päällä. Mulla oli todella, todella tärkeä olo. Ja mä sain selfien Jaajo Linnonmaan kanssa. Vau. Wow. Nämä ammattilaiset, jotka valitsee näitä ehdokkaita, niin ne on itse ollut tekemässä niitä ohjelmia, joista ne ehdokkaat valitaan. Että syntyykö sen tällainen jääviyspulma? Sen takia, että oli samaa porukkaa siellä päättämässä, niin en usko, että kukaan jäi niin kuin ilman ehdokkuutta, kenen olisi pitänyt semmoinen saada. Mutta ottiko päähän, kun et voittanut mitään? Siis, jos mä olisin voittanut, niin sehän olisi räjäyttänyt ihan pankin. Niin kuin en... Sun henkilökohtaisen pankin? Joo, siis. Joo. En missään määrin kuvitellut voittavani yhtään mitään. Suomi on aika pieni maa ja täällä on aika vähän TV- ja media-alan ammattilaisia. Pakostikin niin. Tulee semmoista Venn-diagrammia, että ihmiset, jotka tekee TV-ohjelmia ja ihmiset, jotka osaa arvioida TV-ohjelmia ammattilaisnäkökulmasta. Itse asiassa Jussi Gaalassa nimenomaan kissojen ja koirien kanssa ilmeisesti etsitään sellaiset ihmiset, jotka on alalla, mutta ei ole tehnyt mitään niitä sen vuoden elokuvia. Eli näköjään se on mahdollista tehdä näinkin. Onko se sitten varmasti päteviä, jos ne on jouduttu etsimään jostain katuojasta? Jussi Gaala on kusetus. Kuulitte sen täällä ensin. Nyt se on varma. Onko se Venla Gaala pilalla vai ei? No nyt teillä on kaikki tarvittava tieto, niin voidaanhan me tästä äänestää. Hyvä. Mä kyllä sanoisin, että se saattaa se Venla-palkinto olla ihan pikkasen pilalla. Te tiedätte, politiikassa sanotaan joskus, että niin on, jos siltä näyttää. Ja nyt kun tämä ajatus on ilmoilla, niin ainakin vähän sellainen pieni särö siinä nyt varmaan joidenkin ihmisten mieliin on tullut. Kyllä se munkin mielestä on pilalla. Että jos leffa-alalla jaksetaan nähdä vaivaa siihen, että etitään ne oikeat ihmiset päättämään näistä asioista, niin kyllä sen pitäisi pystyä telkkarissakin tekemään. Pilalla. Aleksi. Mun täytyy nyt hypätä toiseen veneeseen ja sanoa, että se on ihan ok. Mä oon vähän yllättynyt, että teitä tämä kismittää, koska niinku, mitä sitten? Samaa porukkaa ne kaikki on, niin kyllä se nyt saa vähän itsekehua heittää. Hyvät ihmiset, totuus löytyy kaurapuurosta, eiks niin? Näinhän se on. Ja tämä totuus on nyt muuttumassa, koska Eloveena-paketin kuvitus muuttuu. Voi hyvänen aika. Vuosikausia paketin kannessa ollut kansallispukunen nainen vaihtaa nyt garderobiaan hillittyyn siniseen arkimekkoon. Ja tästä monet on nyt sitten älähtäneet ja tästä älinästä mä haluaisin teidän kanssa keskustella siltä kantilta, että onko kaurapuuro pilalla. Tässä on siis alkuperäinen Eloveenan nainen oli tämän näköinen tai tämä nyt viimeaikainen kansallispukuinen. Ja tässä on tämä uusi, uudenmallinen Eloveena Mimsy. Mitä Alex, onko mitään väliä sillä, mitä Eloveena naisella on päällä? No todellakin on väliä. Siis mä otan tämän henkilökohtaisena hyökkäyksenä, että toi on vaihdettu. Ja mä en voi niinku siis pieneen mieleeni mahduttaa yhtäkään syytä, että miksi se on nyt muutettu. Vaikka mua ei hirveästi liikuta tää asia muuten, mutta mäkään en ymmärrä, että mikä tässä on tää motivaatio tälle. No siis tää kaurapuurofirma, eli Raisio, ilmoitti, että syynä tähän uudistukseen on Eloveena-brändin tähtääminen kansainvälisille markkinoille. Se on kansallispuku, se on niin kuin melkein pyhä asia. Niin ei sitä nyt saa mennä muuttamaan, herran tähden. Minkäs alueen kansallispuku tämä on, tämä, mikä tällä on tällä naisella? Se on vähän tämmöinen sekoitus Karjalan alueen kansallispukuja, mutta se ei ole mikään oikea minkään alueen aito kansallispuku, vaan semmoinen kansallispuvun näköinen naamiaispuku, tämmöinen feikki. Ja mun mielestä on vähän lillukanvarsista keskustelemista tämä koko kohu, koska eihän sille itse kaurahiutaleelle, niin kuin sille ei tehty mitään. Se on edelleen sitä samaa tavaraa kuin aina ennenkin. Paitsi, että alkuperäinen Eloveena oli siis ultra prima höyrytettyjä kaurahiutaleita. Nykyään ne on vaan kaurahiutaleita. Ei ole höyrytettyä enää vai? Ainakaan sitä ei lue paketissa niin isolla fontilla. Miten sä olisit Aleksi tehnyt tolle logolle, jos sä olisit nyt tämän firman pomo ja haluaisit viedä näitä hiutaleita maailmalle? Mä olisin kierittänyt hänet Suomen lippuun. Ah, das ist eigentlich Fahne Finnlands, wir müssen das kaufen. Niin, en tiedä. Pakko myöntää, että mä oon vähän loukkaantunut, että he ei ottanut mun tarjousta vastaan tästä niin modernista Eloveena naisista, jolla olisi ollut tällainen niin kuin e-girl-luukki. Ei mennyt läpitte siellä. Kulutitko sä ihan työaikaa tuohon? Kotona tein. Kotona? Yötä myöden väsäsin, että mikä nyt kolahtaisi tuolla kansainvälisiin nuorisolaisiin. Mitä helvettiä, Matti? En mä tiedä. Tää oli täydellinen. Mielestäni se on aika ihanaa, että meillä on
noin pieniä ongelmia. Se on totta, tulee turvallinen olo ja lämmin fiilis siitä, että noin, tosta me riidellään, tosta Eloveena-puvusta. Pistäänpä äänestystä pystyyn. Matti, tää on hyvä. Vaikka pidän kummallisena tätä tästä noussutta riitaa, niin kyllä se ehkä vähän on pilalla. Et jos miettii, että toi kansallispuku on ollut tämän hahmon niin kuin tunnetuin attribuutti ja se vaihdetaan sitä pois, se on vähän kuin ajattaisi Super Mariolta viikset pois tai leikataan mikkihiireltä korvat. Mun mielestä kaurapuuro on ihan ok. Et Eloveenalla voi olla päällään ihan mitä se haluaa, eikä muilla ole siihen nokan koputtamista, varsinkaan kun se itse tuote ei muuttunut miksikään. Ja tää ei ole edes ensimmäinen kerta, kun sen asustusta on vaihdettu. Aleksi. Kyllä tää on nyt, tää on turbopilalla. Tää on enemmän pilalla kuin nettideittailu. Ja ihan siitä syystä, että nyt myytiin suomalaisuus halpaan hintaan pois. Eli nyt kun saatiin todettua koko viikko pilalliseksi, niin on aika paljastaa meidän viikon palkintoa. Onko Aleksi valmiina tähän? Nyt täytyy myöntää, että jännittää kyllä aika isosti. Koska viikko todettiin pilalliseksi, tämä palkinto jää meiltä nyt mysteeriksi ja paljastamme, mitä sinä saat. Ja täältähän löytyy kaurahiutaleita. Ja vanhalla puvulla. Näin näyttää olevan. Siis toihan on kohta aika saakeli arvokasta tavaraa. Siis suuret kiitokset, mutta nyt jäi kyllä vähän kalvomaan, että mikä se toinen palkinto olisi ollut. Kiitoksia Aleksi, kun kävit. Haluatko lähettää vielä terkkuja? Ehdottomasti. Voisin Poriin Toukarille lähettää äidille terveisiä, oikein lämpimät terveiset täältä pilalla studiosta. Ja enpä mä muista oikein sitten välitäkään. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Olemme saaneet postikortin reservin alikersantti Mati Akselta ja hän kirjoittaa, että postimerkit ovat nykyään pilalla ja tässä kannessa onkin entisaikaan kauniita postimerkkejä. Totta tosiaan. Kuuntelijamme länsinaapurista kirjoittaa ja pyytää lähettämään terveiset hänen kuninkaalliselta korkeudelta Karli 16 Kustaalta, että valtakunnassa kaikki hyvin ja pyytää jatkamaan hyvää duunia ensi vuonnakin. Kiitos, jatkamme. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikorttiruudussa näkyvään osoitteeseen.